ei tule ole missään nimessä helppo kisa, ja Heikillä nyt sattuu tuo yksi pinnaus, mutta voi niitä sattua muillekin vielä. No aivan, ja aivan varmasti sattuu, näin ja uskoisin, nyt, ja siinä sitä tulee, siinä sitä tulee, se on Adrian Sutil, joka lentelee tässä. Ja hyvä tuuri, ettei noussut enempää eikä kääntynyt tosta, siellä oli aika pahasti tuo ilma tuo pohjan alla, että se olisi äkkiä lähtenyt tosta pyörimäänkin, että hyvä, ettei siihen jää. Siihen jää Adrian Sutil, eli juuri kun Jykä tästä puhuit, että näitä spinnauksia on luvassa, niin niitä tulee sitten heti lisää, eli Adrian Sutil putoaa 13 sieltä, ja tässä se näkyy, se ei paljon vaadi, ja siinä on todella lähellä, ettei käy huonosti. Kyllä, ja ihan lätäköstä vaan yhtäkkiä lähti perään irtoamaan ja kääntyi tuohon noin, ja noi on pahoja tuommoiset nurmikot, missä on vähän noita korkeuseroja ja tuommoisia pomppuja, ne on. Huhhuh. Se lähti kyllä äkkiä siitä. Siinä Burdekin koki hetkellisen kauhun kyllä varmasti, kun siitä edestä. Ja ihan yhtäkkiä, ihan itsestä. Kyllä, tosta. Edestä Sutil pyörähtää. Kerrottakoon sen verran tuolta kärjestä, että Kimi ottaa 0,8 sekuntia Hamiltonia kiinni ja kellottaa kisan nopeamman kierroksen toistaiseksi. 1.33.635 Räikkösen kierros, ja siinä menee vielä kerran Adrian Sutil. Tällä näkyy, kuten näette, niin nämä...